No tänään on maanantai, huhtikuun 21. päivä 1997 ja haastatteltavana täällä on Ilpo Hakasalo. Tervetuloa. Kiitoksia. Aloitetaan ihan semmoista perusjutuista, eli missä ja milloin olet syntynyt ja millainen sun perhetausta on, että onko siinä ollut vaikutusta sun musiikki-innostukseen? No 27. maaliskuuta 37, joka oli sinä vuonna pääsiäislauantai. Ja täällä Helsingissä muistaakseni vuoden vanhasta naisten klinikan rakennuksesta, uudisrakennuksesta, taikka tuolla silloin valmistuneesta minut on tuotu sitten tuonne Kruunun hakaan Helsingissä, jossa 14 ensimmäistä ikävuotta niin vietin sitten. Mutta tietenkin kaikkien sukujuurethan on muualla, että tulee isäni on Keski-Suomesta kotoisin, mutta hän oli tänne muuttanut. Mutta se, että meidän suvussa on hyvinkin paljon musiikki-ihmisiä ja vallankin tuolla niin sanotun vakavamman musiikin puolella ja on musiikin opettajia ja näin, mutta mä en ole ensinnäkään niin koskaan, meillä ei ollut mitään pianoa kotona eikä tämmöistä, mä en soita enkä laula yhtään mitään, että mulla ei ole minkäännäköistä muusikkotaustaa sillä lailla, vaikka sitä suvussa meillä todella on ollut ja on hyvinkin paljon. Mutta tämä nyt on myöhäsyntyisempää sitten tämmöinen, että olen kiinnostunut tästä ihan nyt sitten. Tietysti voin sanoa, että olen oikeastaan ollut kuitenkin harrastaja sillä tavalla lähes koko ikäni, koska sitten työni on ollut muualla ja mehän olemme olleet saman alan kollegoita tuon Jukan kanssa. Eli mä olin 30 vuotta mainostoimistoalalla myöskin, mutta tämä on ollut semmoinen harrastus, että mua on vaan sitten alkanut kiinnostaa tämä, että miksi meillä Suomessa on tämmöinen kevyt musiikki-iskelmä ja siihen ja laajemminkin, niin eihän se mitään kovin omituista ja poikkeavaa ole muuhun nähden, mutta se on sen verran kuitenkin taas toisenlaista, kun mennään meiltä itään tai länteen tai etelään, niin ihan tämä, en mä nyt ole vieläkään vastausta siihen, että miksi, mutta kuitenkin olen sitä mieltä, että meillä pitää olla omaa ja meillähän on omaa ja mehän ollaan noin positiivista aika uppiniskasta kansaa vielä tänä päivänäkin, että kyllä. Suomi ja Ranska on ne maat, missä esimerkiksi kotimaisen kevyen musiikin osuus levymyynnistä on reilusti yli puolet, mitä se useimmissa Euroopan maissa ei ole enää tällä hetkellä laisinkaan. Joo. Niin sillä tavalla se on sitten eri asia, että että monta kertaa voitaisiin tehdä paremmin ja näin, mutta kuitenkin se, että meillä on ihan omaa ja kyllä se on ruotsalaisten mielestä niin kuulostaa, ei tämä olekaan arvostuskysymys, että se olisi huonompaa tai näin, mutta että se on erilaista kuitenkin siihen. No joo, tämä meni nyt jo tähän, mutta että se, että mitään henkilökohtaisesti mä en ole koskaan soittanut mitään, enkä että tämä on ollut nyt ihan sitten tämä lähestymistapa tämmöinen. No, mulla nyt ei ole tietysti myöskään mitään tutkijan valmiuksia sillä tavalla, mutta ehkä se on ollut sitten tämmöinen jonkinlainen etukin sillä lailla, että ei sitten niin kuin ole kuitenkaan niin kuin lähestynyt sitä sitten ihan sillä tavalla akateemisin ottein tätä asiaa. Ei ole mitään ennakkoasenteita ollut. Niin, ei ole ollut ennakkoasenteita ja yleensäkin sitten niin samalla se on kuitenkin tämä harrastuksen omaisuus siinä. Täytyy sanoa, että en mä nyt tietysti 50-luvulla ihan
hirveästi nyt kuunnellut tätä sen ajan rillumareita ja tämmöistä ikiomaa suomalaista kevyttä musiikkia, mutta mut kuitenkin niin silloinkin kun ehkä mieluummin piti kuunnella ulkomaisia hittejä tai siihen ikäkauteen kuulu, niin kyllä mulla oli olemassa tämä suomalainen koko aika siellä kuitenkin mukana. Ja kun kuitenkin sillä tavalla olen kaupungissa varttunut, niin tietysti täällä Helsingissäkin niin monta kertaa niin toverit ja kaverit oli sitä mieltä, että tämmöiset, tämä metrotyttölinja, että se kuuluu maaseudulle. Ei se nyt ollut sitä ylintä musiikkia, mitä mä kuuntelin, mutta kyllä mä jollain lailla niin kuin, mua kiinnosti ja mä niin kuin arvostin sitä jo silloin. Mutta kyllä mä nyt kaiken kaikkiaan aina olen erittäin, ja tänä päivänä niin mä olen siis erityisen kaikkiruokainen, eikä mulla nyt kotona sitten kyllä niin kauheasti soi se, että kun mulla varmasti tulee kaikki meillä julkaistut iskelmälevyt, ne tulee joko kotiin tai tuonne radioon, niin kyllä mä sitten taas kun mä kuuntelen ihan omaksi ilokseni, niin se on en käytä sanoa klassinen, koska se taas sitten johtaa juuret niin kuin tietyn ikäiseen musiikkiin. Mä kuuntelen aika tuorettakin nykymusiikkia ja maailmanmusiikkia, kaikenlaista. Ja sekä suomalaista että eri hyvin monia maiden kansanmusiikkia. Ja myöskin ne levyt, mitä mä sitten ihan omalla rahalla ostan, niin ne eivät ole sitä musiikkia, minkä parissa on sitten niin kuin muuten taas. Niin, mistä sut niin kuin julkisuudessa niin, tunnetaan, joo, että sinä lähinnä just... Että sen aina kun tulee käytyä tuolla ulkomailla ja jossakin isoissa levykaupoissa, niin sieltäkin mä sitten ostan kyllä, toki sitten jatsia, mutta monien eri maiden musiikkia, että se mua kiinnostaa hyvin paljon, koska siinä on ehkä sitten vähän se sama asia, että on rikkaus se, että joka maassa on kuitenkin myöskin jotain ihan semmoista omaa, jota ei ihan siinä muodossa ole muualla. Joo. Missä vaiheessa yleensä niin kuin innostuit tätä suomalaista musiikkia niin kuin tutkimaan sillä tavalla, että kun sä oot tehnyt hirveän paljon näitä radio-ohjelmia, just niin, iskelmäradioita ja... 60-luvun alussa on oikeastaan ollut. Mähän tein silloin kyllä lehtijuttuja sitten jo näin aika monenkin aikakauslehteen kirjoitin. Ja vaikka ne oli kyllä henkilöhaastatteluja sillä tavalla, niin enkä mä sano, oliko ne hyviä vai huonoja, mutta että mä kuitenkin silloin ihan nyt tämmöisiin viikkolehtiinkin, niin kun tein, niin kuitenkin siihen sitten sain onneksi tätä ihan musiikkiin liittyvää. Ettei ne nyt ollut pelkkiä henkilöhaastatteluja, niin usein sitten, jos se on laulajastakin, niin siinä se itse musiikki ja ammattiasiat jäi niin kuin taka-alalle, että oli kuitenkin niin kuin aika paljon, sai tätä siihen myöskin. Ja radio-ohjelmia olen tehnyt ihan tuosta 60-70-luvun vaihteista, että siitä alkaen kyllä voi sanoa, että mä olen melkein katkeamatta ollut niin kuin semmoinen joku toistuva radio-ohjelma mulle, että tuleepa se nyt millä aikavälillä ja kuinka usein, mutta että siellä oikeastaan aina on ollut joku tämmöinen, plus sitten ennen vanhaa, jolloin oli näitä niin sanottuja pisteohjelmia tai tämmöisiä sarjoja, joita mä oon, nyt ei valitettavasti Radio Suomessa ei ole enää tässä ohjelmakartassa semmoisia paikkoja ollenkaan, että mä sanoisin, että mä haluaisin tehdä 5-osaisen tai 10-osaisen sarjan jostakin, niin siellä ei ole, mutta että mä olen näitä tehnyt sekä henkilöistä, Olavi Virrasta ja Viljo
kristillisistä, jotka olivat tietysti jo kuolleet silloin, mutta haastattelin hirveitä määrää ihmisiä. Jotka tuntivat. Toivo Kärjestä olen tehnyt, mutta hän oli tietysti eloissakin, mutta mä haastattelin monia muita ihmisiä. Ja suomalainen, oikeastaan ensimmäinen, joka tuli, joka olikin sanoa, ensimmäinen ohjelma oli, se oli kai 71, tämmöinen ohjelmasarja oli suomalaisesta taantumasta, semmoinen 8-osainen ohjelmasarja, joka myös sisälsi suuren määrän henkilöhaastatteluihin juuri siitä. Ja mutta onhan tämä nyt sitten, tämä Iskelmäradio on nyt yli 10 vuotta, tulee nyt kesällä jo 11 vuotta, niin on pyörinyt siellä sunnuntai-aamussa. Ja Maarit Niiniluotohan tuli sitten silloin, kun tämä kanava, joka tuli vuonna 90, niin tuli sitten vuorottelemaan myös siihen. Mutta että se on nyt onneksi semmoinen ohjelma, että kun sielläkin pyritään vähän tätä, vähän niin kuin en nyt sano kaavamaisia ajattelua, mutta kuitenkin tämmöiseen formaattijuttuun tuolla Radio Suomessakin. Niin onneksi nyt ei ole kukaan puuttunut tähän sillä lailla, jopa siinä määrin on saanut vapaasti tehdä, että mä en koskaan kerro kenellekään, vaikka se pitäisi oikeastaan tehdä, mikä on se aihe, ja mä menen studioon ja tulen pois, mutta mä oon ajatellut, että niin kauan kuin ei mitään haluta sieltä toimituksenkaan kannalta tähän synnyn ja tulen, niin kauan mä teen näin sitten. Ja että se on erittäin vapaasti onneksi saa tehdä, ja nehän on suoria silloin aina, kun olen paikkakunnalla. Niin. Joo. Ja ne on ilmeisesti aika kuunneltuja. Se on Suomen kuunnelluin radio-ohjelma ylivoimaisesti. Joo, mä tiedän sen itsekin, kun mä en yleensä hirveästi kuuntele tämmöistä iskelmämusiikkia, mutta kesällä maalla mökillä, niin silloin se on, tulee automaattisesti kuunneltua. Kyllä se on edelleenkin, vaikka silloin kun ei ollut vielä Mafia ja Radio Suomea ja Ylen Ykköstä, vaan oli ykkönen ja kakkonen, niin sehän oli lähes aina meni yli miljoonan kuulijan tuomaan. Mutta on se nytkin edelleen, se on siis aina vähintään, se on siinä niin kuin se loppu puolituntinen kymmenestä, kun tämä on puolitoista tuntia, niin sehän menee esimerkiksi tuon Jäkenymäni onnenpäivien kanssa päällekkäin siellä. Joo. Mutta kyllä tämä aika hyvin on säilyttänyt, ja kuitenkin siis siinä on se, että jonkinnäköinen, ei nyt hirveän tiukkaa teemaa, mutta siinä on joku teema joka kerta, että kun niin paljon tulee palautetta, siihen semmoistakin palautetta tulee tietysti paljon muutakin, että haluaa kuulla sen ja sen levyn siinä, niin siinähän mä oon aina sanonut, että tämä ei ole semmoinen toivekonsepti, että siinä niin kuin irrallisia levyjä, koska siellä on muita ohjelmia radiossa tätä varten. Joo. Mutta se, että joku kuulijan toivomus tai ehdotus on voinut poikia koko sen teeman, niin se on se toinen juttu, että tätä on tapahtunut, mutta muuten, että sen pitää muodostaa niin kuin kokonaisuus tämän ohjelman aina siinä. Joo. No mites kun sanoit, että 11 vuotta olet jo tehnyt tätä, Iskelmäradio tulee nyt täyteen, niin kuitenkin sitä ennenkin, sä olet kuitenkin mainostoimista töissä, että sä teit niin kuin tätä tavallaan freelancerina. Olen ollut aina, että mä olin vuoteen 90, eli 32 vuotta, mä 21-vuotiaana tulin mainostoimistoon, että olin, ja lähdin, ei sieltä nyt olisi silloinkaan tarvinnut lähteä, mutta mä nyt ajattelin, että mä haluan nyt tämmöisen vaiheen elämässä, että tämä mikä on, tuntuu kaikkein kivoimmalta, niin tehdä tätä. Ja kuitenkin on sen verran ollut sitten näitä toimeksiantoja tähän, että koska mä en ole millekään varhaiseläkkeelle eikä muulla pyrkinytkään tämmöiselle, niin että tämän on täytyy niin kuin elättääkin sillä lailla ja sen. Ja kyllä se nyt on sitten senkin siinä tehnyt, niin ihan tiiviisti olen siinä työssä, mutta niinhän se nyt on tällä musiikinkin alalla, että niin moni muusikkokin on silti tehnyt päivätyötä. Ja mullahan oli vielä sanottakoon se, että 18 vuotta, mitä mä olin samassa toimistossa, niin mulla oli ilo siellä, mulla oli yksi tämän alan ihminen työtoverina, eli Helena Siltala, joka oli koko ajan, me olimme
työ. Tosin hän oli meidän valokuvaamassa, mutta kuitenkin niin. Ja häneltä varmaan sait paljon tietoa. No kyllä, tietysti sain häneltäkin myös. Joo, että tuota, koska hän oli myös jättänyt sitten sillä tavalla aktiivisella euran silloin, kun perhe tuli. Ja tuota, mutta sitten kun lapset vähänkin isommaksi tuli, niin hän oli sitten hakeutunut ja tietoisesti halusi kuitenkin olla päivätyössä, että oli siellä. Mutta että kyllä mä todella niin pidin sen, että ei mulla koskaan, vaikka nyt on jossakin vaiheessa aikoinaan, niin pari kertaa annettiin vinkki, että oli niin kuin toimittajan paikka radiossa, mutta mä en senkään takia halunnut siihen, että siellä on taas tiettyjä rajoituksia, jos on radion vakuutuspalveluksessa, niin ei voi sitten tehdä ihan kaikkiin päin. Ja sitten pari kertaa kyllä levyyhtiönkin, ja ainakin toisen kerran se oli juuri, että oli tuota mainospäällikön paikka, että kyllähän se oli avoimesti, mutta sieltä kyllä soitettiin, että mä hakisin, mutta se on aivan sama asia, että silloin mulla olisi ollut tuota hirveät rajoitukset tuonne radioryhmien tekoon nähden, jos on niin kuin levyyhtiön palveluksessa, niin sieltä olisi katkenut varmaan niin kuin monen ohjelman tekeminen sitten. Niin mä en ole halunnut sitä, että en niin kuin musiikin taikka tuon radiotyön parissa ole halunnut pitää niin kuin tuota verokirjaani koskaan. Että olla kuitenkin vähän ulkopuolella ja sitten on saanut tehdä paremminkin sitten myöskin. Ehkä, no tietenkin kyllä mä nyt oon yleensä sitten kaikki mitä on pyydetty, niin oon tehnyt, mutta mä meinaan, että oon voinut sitten vähän itsekin ehdottaa asioita ja olla oma-aloitteinen siinä. Joo, että ei ihan tietyn kaavan mukaan niin, sitten. Aivan. Joo. No sanois, miten sä sitten oikein innostuit tästä niin kun iskelmämusiikista? No en mä. Oliko siinä mitään semmoista erityistä? Ei siinä olla mitään semmoista, että en mä edelleen tässä iässäkään, enkä 90-luvun lopullakaan osaa vastata sillä lailla. Mua vaan alkoi kiinnostaa. No kyllähän siinä oli tätä yleistä kiinnostusta, että totta kai tämmöisellä viihde-iskelmä- ja tanssimusiikilla niin on innokkaampia harrastajia ja vähemmän innokkaita, mutta tuota, niin kuin mä sanoin vaan, että mua nyt alkoi kiinnostaa siinä se, että meillä on kuitenkin tiettyjä tämmöisiä ihan suomalaisia piirteitä ja että tämä poikkeaa taas ja pitääkin poiketa. En mä tarkoita, että tämä olisi jotenkin kummallisempaa taikka, että kun puhutaan aina näistä meidän Euroviisumenestyksestä ja muista, ei sillä ole mitään tekemistä sen kanssa. Kyllähän meillä on ihan tuota monenlaista ja moni-ilmeistä tämä musiikki, mutta tuota, kun meillä on tämä itäinen vaikutus on aika vahva kuitenkin, joka taas, että jonka ruotsalaiset huomaa, koska heidän mielestä tämä on niin kuin jollain lailla, en nyt puhu tannosta vaan muistakin asioista, että tämä. Ja poikkeahan tämä aika paljon tämmöinen iskelmällinenkin musiikki ruotsalaisesti, jos kohta meillähän on tuota, tietysti kyllähän meillä on ollut ovet avoimena eri maihin ja en tarkoita niinku vaikutteita, mutta sanotaan, että niinku vuosien varrella italialaiset, ranskalaiset, eikä vaan jotkut amerikkalaiset, plus tietysti venäläiset iskelmät, niin nehän on tuota, mehän ollaan otettu ne omiksemme täällä. Kyllä. Et mä sanon, että meillä on loppujen lopuksi sillä tavalla aika monipuolinenkin tämä musiikkimaku ja tämmöinen avoimuus, mitä meillä erilaisille vaikutteille täällä on. Mutta tietysti tämä meidän asema on, me ollaan vähän täällä sillä tavalla syrjässä, että tietysti tänne tulee helpommin maailmalta ja vallankin tietysti nykyaikana, jolloin alta-aikayksikön tulee tuota kaikkien kanavien myöten kaikki musiikki sinne ihan niin kuin muutenkin, mutta onhan se aina ennenkin tullut, mutta se, että ei täällä sen lahjattomampia muusikoita ja esittäjiä ole kuin muuallakaan, siitä se ei ole kysymys. Ja tuolla, niin kuin mä katson tuota Jörgenin kuvaa tuolla seinällä, niin hän, joka nyt on tullut muualta tänne, niin tuota, hän on yksi ihminen, joka mullekin niin monta kertaa on sanonut sen, että
Suomessa, eikä täällä olla tuota vähemmän tuota luovia tai lahjakkaita kuin muualla, että, ja sen takia hänkin on viihtynyt täällä. Niin. Joo, kuuntelin just tuossa muutama päivä sitten kuuntelin hänen haastattelunsa, joka Jukka Haavisto on tehnyt. Aha, että, joo. Että hän periaatteessa hän jäi rakkauden takia Suomeen, kun hän rakastui suomalaiseen naiseen. Kyllä, kyllä, mutta ei myöskään ole niin kuin musiikillisesti kokenut jääneensä niin kuin syrjään siinä. Ei, niin. Hänhän on tehnyt pitkän päivätyön. Kyllä, kyllä. Kyllä, näin. Joo, no mitäs meinaat, kuin pitkään vielä jatkaa näitä radio-ohjelmien tekoa? No suunnitelmiahan mulla ei ole sillä lailla, että tietysti se riippuu kaikki voimisesta ja muusta, mutta kyllä mä nyt niin kun näillä näkymin, niin tämän 5 vuotta, jolloin on sitten niin kun tämä niin sanottu virallinen eläkeikä, niin että jos tuota kunto ja sitten muuten, että jos niin kun mua tarvitaan, niin sen ajan joka tapauksessa ilman, että mä mitään kiirehdin tässä näin. Mutta kuten sanottu, ei mulla sillä tavalla ole. Toki on tiettyjä suunnitelmia, eli muutamia asioita, projekteja, mutta mä tarkoitan, että en mä niin kuin sillä lailla ole semmoista alueen, mutta ei myöskään tämän lopettamisen suhteen, että koska kyllä tässä vieläkin, vaikka tämä on nyt tavallaan päätyä, tai ei tavallaan, vaan on ollut nyt nämä 7 vuotta, niin silti tässä on ehkä siinä, että tämä oli niin pitkään sillä lailla harrastus kuitenkin, että se ei ollut pääammatti, niin ehkä siinä on sitten säilynyt jotain vieläkin, että tässä otteessa tähän asiaan, niin tämmöistä näin. Että aina löytyy uutta. Löytyy ja kyllä, siis sanotaan ihan muuten, niin näitä toimeksiantoja on tuota erittäin monenlaisia kuitenkin, siis sillä tavalla, että niitä on levyyhtiöihin päin. Nekin joskus tarvitsee jotain tämmöistä ulkopuolista näkemystä ja on tuonne kirjallisella puolella aika paljonkin kaikenlaista ihan jatkuvasti. Ja tokihan tuo radio, joka nyt ei tietysti, mutta kuitenkin tämä toistuvuus siinä, että se nyt on siis jonkinnäköinen kivijalka, vaikka tuota ei se nyt ajasta vie tuota ollenkaan suurinta osaa, mutta että, ja täällä on sitten tämän alan luentoja ja sitten muutama kesätapahtuma, jossa mä oon nyt ihan olen näin niin kuin tuota vetäjänä, niin, ja nyt juuri olimme nyt sitten perjantai- ja lauantai-iltana nyt viimeksi, niin saatoimme päätökseen taas tuota tanssiorkestereiden SM-kilpailuun nämä aluekilpailut, jotka on nyt sitten 8. kertaa tämä Suomen mestaruuskilpailut kesällä taas tuolla Lapissa, niin tuota, että siinä, siellähän on tämmöinen kevyen musiikin tapahtuma, joka nyt täyttää 10 vuotta, ollut sen niin kuin ohjelmanjohtajana koko ajan ja rakentanut, ja nyt se on vähän kun on tämä 10-vuotistapahtuma, ja siinä on sitten ollut tuota tämä tanssiorkestereiden kilpailu 8. vuonna, jossa on sitten ihan muun muassa muusikkojen liitto on niin kuin mukana sitä järjestelmästäkin, että ne on niin sanotusti viralliset kilpailut. Ja näitä raateja, en tiedä niitä joskus, en nyt sano, että niitä on liikaa, ei siis tämmöisiä laulu- ja solistikilpailuja, mutta kyllä mä tänä kesänäkin olen varmaan 5-6 tämmöisissä. Niitä on lavatähtiä ja niitä on sitä ja tätä tämmöisiä näin. Ja oletko tangomarkkinoille? No en nyt tänä vuonna, tai mä olen, mulla on yksi toinen homma, mutta mä olen 3 vuonna olen ollut siinä finaaliraadissa, siis siinä kuninkaallisraadissa. Mutta nyt en ole kyllä tuota, siitä on kai jo 4 vuotta, ja mä olen 3:nä peräisenä vuonna. Mutta olen kyllä muuten tuota siellä, kun siellä on tämmöinen, ennen kuin ne sitten käynnistyy oikein täydellä, niin sillä viikolla on yhtenä päivänä on semmoinen tähän alaan liittyvä niin kuin tämmöinen seminaarityyppinen tapahtuma siellä Seinäjoellakin, niin siinä olen mukana. Mutta tuota,
toisaalta mä sanoisin, että jotkut on sanonut, että näitä kevyenkin musiikin kesätapahtumia, että kun niitä on niin paljon, mä sanon, että niin kauan mun mielestä niitä ei ole liikaa, jos niihin riittää tuota väkeä, niin jokainen valitsee omansa siellä ja tuota, vaikka me ollaan pieni maa, niin ihmiset liikkuu kesällä paljon ja ne menee uteliaana sitten niin kumminkin johon tai vaikka nyt ei uteliaanakaan, mutta eikä siinä tarvitse ilman sen kummempia tarkoituksia kuin että rentoutua ja katsoa nyt, että mitä täällä. Mutta että kyllä tässä voi sanoa sillä tavalla, niin olen aika paljon. Ehkä tarvitaan, en mä sano muuta, että kukaan ei ole korvaamaton, mutta tarvitaan tämmöistä, joka ei, että kun ei ole sidoksissa mihinkään. Sitten, ei ole itse soittaja eikä laulaja. Niin, ja eikä ole sitten tosiaan minkään palveluksessa, että et siinä mielessä nyt on niin sanottu puolueeton asiantuntija. Aivan, ja vaan näistä kirjallisista töistä, niin olin tietysti hyvin mielissäni, kun nyt tästä hetkestä yli huomenna, eli keskiviikko aamuna on tämmöinen viisosaisen kirjan jossa Suuret suomalaiset, jossa on siis on Veljo Jössin kustantama tämmöinen, joka alkaa aivan tuolta, onko se 1100-luvulta, aha, ja tulee tähän päivään 250 suomalaisen elämäkerrat, joka on tietysti todella tiuhan seuraan käynyt, kun näitä on näin vähän. Ja on. Kuitenkin näin pitkä aikajakso. Niin kyllä, siinä on tietysti merkittävät valtiomiehet ja vaikuttajat, mutta siellä on 7 suomalaisen kevyen musiikin. Voi olla, että siellä on esimerkiksi ehkä joku Juose Leskinen, joka ei sitten mulle ole tullut. Mä olettaisin, että hän on siellä, mutta siellä on 7 suomalaisen kevyen musiikin edustajan elämäkerrat, jotka sitten sain kirjoittaakseni ja se julkistetaan nyt se kirja. Yksi heistä vaan on tosin elossa oleva ihminen ja hänen pitäisi sitten olla paikallakin. Toimituskunta on valinnut ne, että ja hän on Katri Helena, joka on mukana siinä. Aha. Mutta siellä on tietysti sitten Malmsteenit ja Toivo Kärjet, Olevi Virrat, Rautavaarat ja Helismait ja tällä tavalla. Joo, eli kaikki nämä niin, mutta että minä en ole, ei ole kysyttykään mielipidettä siitä, että ketä vaan sen on tehnyt ihan muu raati, mutta toisaalta niin sittenpä hän ovat ainakin niin kuin tahollaan miettineet tämän näin. Niin on ja tämmöisiä nyt on, ja on pari muutakin tämmöistä laajempaa kirjallista työtä menossa tässä näin, että kyllä sen takia niin en nyt kato vielä ihan olevan syytä vetäytyä. Niin, ja kun tietoa löytyy ja innostusta, niin... No innostustakin, joo, kyllä täytyy sanoa, että ei sekään ole lopahtanut nyt ihan tässä vielä, ja onhan tämä tähän arkistoonkin liittyvät, koska mulla nyt on tiedossa aika paljonkin sitten sellaista. Se on eri asia, kuka nyt luovuttaa tänne, mutta mä tiedän sellaisia arkistoja, joiden paikka olisi täällä, ja eiköhän niistä osannut ainakin sitten siirry tänne. Joo. Meitä olisi tänne meille arkistoakin tulossa. Niin, no lähinnähän on tietysti tämä mahtava Kullervo-Linnan iso kokoelma, jonka hän testamentasi 10 vuotta sitten minulle. Ja samalla kun hän päätti siitä juuri, että on muodostettava, taikka siis realisoitava hänen muu omaisuutensa ja muodostettava säätiö, joka sitten jonka hallituksessa olen, ja me ollaan nyt sitten jaettukin vuosittain hänen toivomuksistaan aina yksi tai useimmiten kaksi tämmöistä, ei ihan pientä palkintoa, niin kevyen musiikin edustajille hänen syntymäpäivänä aina. Ja niin se arkisto on, jossa on nyt niin paljon, jopa nyt tietysti jatsiinkin liittyvä, mutta muuta, niin
on nyt varmaan tässä lähiaikoina tulossa, mutta meidän pitää itsemme vähän käydä sitä läpi sen takia vaan, että siellä saattaa, en tiedä onko siellä ollenkaan, mutta saattaa olla joitakin niin kuin semmoisia henkilökohtaisia papereita, jotka ei nyt sitten niin kuin kuulu tänne. Niin, että ne on sitten. Mut kuitenkin, niin kyllä näitä on muuallakin näitä tiedossani, koska vuosien varrella on niin kuin jotkut perikunnat tai muut sanonut, että sitten kun on tämmöinen turvallinen osoite, niin he ovat valmiita antamaan sen. Ja kaiken kaikkiaan sen, niin että kyllähän tuolla sitten on, olen onneksi niin kuin aikojen kuluessa taas osittain radion toimeksiannosta, vaikka kaikki eivät ole niin kuin, kaikkea ei ole lähetetty niin kuin ohjelmina tai olen vaan sieltä osaan, mutta että mähän olen haastatellut suurta määrää kevyen musiikin edustajia lähinnä radion arkistoon, että niitä on siellä niin kuin ajallisesti moninkertainen määrä, mitä niitä on lähetetty. Ja onneksi olen tehnyt näin, koska suuri osa juuri näistä veteraaneista, niin ne ei enää ole olemassa. Siinä mielessä tärkeää työtä, niin, että on saanut niin kuin muistot ja no kyllä, kyllä. Ja onneksi oli yhdessä vaiheessa radiolla semmoinen, se oli jo kyllä tuolla 70-luvun lopulla parikin vuotta sitten, että enhän mä ollut ainoa, olihan näitä radiopakituisiakin toimittajia, jotka teki tätä työtä, mutta katsottiin silloin, että pitää niin kuin jututtaa noin oikein vähän laajemmin tiettyjä ihmisiä, kun huomattiin, että ei siellä ole, oli jopa joitakin, joiden puheääntä ei ollut niin kuin minuuttiakaan siellä radioarkistoissa, että sitä siellä on. Täytyy nyt katsoa sitten, että tietysti ne on nyt niin kuin radion toimeksiannosta tehty, mutta en mä nyt tiedä, kyllä kai niistä voidaan keskustella, että ne saataisiin kopiona tännekin sitten. Se olisi varmaan ihan jossain vaiheessa selvittää sitä. Joo. Kun sä oot tehnyt hirveän paljon näitä radio-ohjelmia, mutta sä oot myös televisiossakin ollut. No olenhan mä nyt, jos se nyt on sitten silloin, kun on nyt on tarvittu tämmöistä. Kyllähän mä olen tehnyt muutamia ensinnäkin tämmöisiä televisio-ohjelmia tai muuta, ollut mukana tekemässä muutamia ohjelmasarjoja, joissa mä nyt en ole välttämättä itse ollut näkyvissä, mutta olen tehnyt sekä MTV:lle että Yleisradiolle ja ollut niin kuin jonkinlaisena asiantuntijana sitten vuosien varrella pari kertaa ollut tämmöisen sarjan ihan ainoanakin käsikirjoittajana, mutta sitten ollut tietysti mukana, mutta olenhan mä nyt sitten ollut tietysti vuosien varrella joitakin ohjelmia ja konseptimaisia juttuja, jotka on TV:n tullut juontanut. Mutta että nyt tämä viimeinen oli, että neljän tuulen tiellä. Niitä tehtiin 38 ohjelmaa kolmessa eri jaksossa. Nyt se on varmaan loppu semmoisena siinä mielessä, mutta kyllä tuo Olli Ahvelainen kanssa, tai hän sanoi, että kyllä me nyt suunnitellaan jotain muuta vielä, joka ehkä on samantyyppinen vähän, mutta kuitenkin. Mutta ei nyt tänä vuonna eikä syksyllä ole ajankohtainen, täytyy muutenkin pitää tauko. Mutta sitä oli mukava tehdä kyllä, koska kyllähän mulla sillä tavalla oli siinä, niin kun, että se paitsi, että ideahan taikka siis semmoinen sisäys tuli sieltä, että tämmöistä, jossa niin kun vähän näitä musiikin historiaa tuotaisiin esiin, mutta se, että sitten kun mä tein näistä teemoista semmoisen pari kertaa pitemmän listan kuin mitä tarvittiin, jotta siinä oli sitten ylivetämisen varaa, niin että niitä oli monta kymmentä aihetta ja niitä sitten yhdessä siinä valkattiin. Ja sitten samalla tavalla kun se aihe oli täsmentynyt, niin mä tein sitten kappaleehdotuksen.
Kuusia, joka myös, kun siihen mahtui noin 10-12 laulua aina yhteen ohjelmaan, niin, että niitä oli kanssa vähintään 20 tai 30 siitä aiheesta. Joo, koska, se... Ja tietysti laulajilla ja Ollilla oli sanansa sitten, tietysti myöskin ne sai valita nyt sitä, niitä mieleisiä sieltä ja tällä tavalla, mutta että sitä oli ihan mukava tehdä kyllä sillä tavalla juuri, että ihan tämä tiimissäkin oli mukava olla siinä. Mutta kun sitä oli koko yhden kevätkauden ja kahtena syyskautena sitten meni, niin ilman muuta eihän minkään pidä jatkoa ikuisesti, vaikka siitäkin nyt ihmiset sitä toivoivat, mutta täytyyhän tämmöinen lopettaa, mutta joku toisen tyyppinen, niin ehkä nyt parin vuoden sisällä niin taas tehdään joku, mutta jollain lailla erilainen, että ja eihän ole tietoa, että onko nyt sitten samat nämä pääsolistitkaan siinä ja sillä tavalla, mutta kuitenkin, että kyllä varmaan niin kuin joku, koska kyllä ykkönenkin, taikka tuo Yleisradion TV-puolikin haluaa kuitenkin, että sielläkin on semmoisia ohjelmia, joissa jotain sitten niin kuin tietoakin tulee tästä musiikista. Niin. Että varmaan taas jossain vaiheessa sinne. Mutta ei nyt ei ole päätetty yhtään mitään just tällä hetkellä siinä. Joo. Eli tulevaisuuden suunnitelmia kaiken näköisiä on vielä. On, joo, kyllä. Ja kyllä niitä, no voi sanoa, että kun tämmöinen freelanceri on, niin sikälläkin jännästi, että ihan valehtelematta voi sanoa, että kyllä joka viikko tulee joku tämmöinen yhteydenotto, niin eikä nyt ihan tämmöinen niin kuin pieni yksi asia, vaan että joku tämmöinen vähän isompi juttu. Niin isompi kokonaisuus, kyllä. Joo. Niin, tälläkin hetkellä mulla on yksi, mä en oikeastaan tiedä siitä paljon, mutta sillä tavalla on pyydetty nyt yhteen, kun alkaa tämä uusi Nelos TV, niin siellä on, joo. Kun siellähän on nämä ulkopuoliset tuotantoyhtiöt, hän tekee melkein kaiken sitten. Kyllä, joo. Niin yhdestä tämmöisestä filmiyhtiöstä otettiin niitä yhteyttä, että ja ne, mutta se on ensi viikolla, me tietää enemmän, se alkaa siis syyskuun alusta kulmaa, niitä on 20 osaa. Ja se on tämmöinen video-ohjelma, mutta siinäkin on niin kuin tämmöisiä teemoja, ja ne on pyytänyt nyt konsultit sitten siihen kehittämään sitä. Mutta kuten sanottu, niin ne sanovat, että he pystyy kertomaan enemmän niin kuin viikon kuluttua siitä, mutta että kyllä näitä nyt on ja sitten on tämmöisiä, nyt kun mä olen keskiviikkona, niin olen tuolla Uudessa kaupungissa on yksi tämmöinen luento, siellä on semmoinen luentosarja kansalaisopistolle ja ne haluaa päättää sen tämmöiseen musiikkiaiheeseen. Näitä on, ei nyt niin hirveästi, mutta on aina siellä täällä sitten ihan nyt tämmöisiä esitelmä ja luentomaisiakin juttuja, että kyllä tässä on just kivasti kuitenkin sitten tämän alueen sisällä niin vähän erilaisia, että ei ole sitten koko aika kirjoittamista tai koko aika radio-ohjelman tekoa, vaan on niin kuin erilaisia. Joo, pelkästään niin. Suunnittelua ja kaikkea muutakin. Kyllä joo on, että ja kyllä tuonne levy, siis sikäli, että on aika paljon, nyt ei ole enää ihan sillä tavalla, mutta kun meillä on siirretty juuri tietysti CD-levylle, vähän samaan tapaan kuin on näitä, missä Jazz-arkistokin on ollut mukana näitä vanhoja äänitteitä, mutta niitähän on sitten tulee iskelman puolella paljonkin, siis laulaja kohta, tämä Unohtumattoman, joo, niin siinähän meitähän on ollut monta, mutta kun silloin kun ESEK alkoi tukea tätä, kun Esekillähän oli aikoinaan muutama vuosi sitten vielä semmoinen päätös, että ne eivät anna rahaa vanhojen äänitteiden uudelleen julkaisuun ollenkaan, vaan uusiin ja sitten konsertteihin ja muuhun. Mutta sitten ne huomasi itse, että alkaa semmoinen kauhea kulttuurityhjiö syntyä, kun sitten sanotaan nyt, että jonkun Olavi Virran 20 tai 30 suosituinta löytyy kyllä moneltakin CD-levyltä, mutta ei semmoista vähän laajempaa tai kunnianhimoisempaa
ja sama pätee moneen muuhun. Niin sitten ne päätti, että ne tukeekin, mutta siinä on sitten ollut tämmöinen pykälä, että ne on sitten edellyttänyt, että kun he antaa tätä rahaa, niin pitää jokaisen levyn sitten siinä kansilipukkeessa olla semmoinen pienoishistoriikki siitä asiasta, että ei se riitä, että siinä on vaan kappaleen luettelu. Niin näitä on ollut mulle, että mä sanottu, että mä olen sunkaan ainoana tehnyt niitä, mutta että on aika paljon tullut sitten näitä tuolta no lähinnä Warneriltahan ne on melkein kaikki nämä, mutta onhan siis kaikkiaan sehän unohtumattoman sarjan kuuluu tietysti klassista musiikkiakin ja kansanmusiikkia ja muuta. Mutta näitä on sitten tullut aika paljon näitä pyyntöjä, kun Warner ei ole ei se saa rahoja Esekiltä, ellei siihen ole tilattu tätä tekstiä. Joo. Ja sä oot tehnyt ne tekstit. No mä olen tehnyt, että on niitä muita tekijöitä tosi ollut, mutta et kyllä mulla on hyvin paljon ollut ehkä 30 tehnyt kuitenkin näitä kaiken kaikkiansa, niin näitä tekstejä, että omalta osaltani siinä. Ja kyllä tämä jatkuu vieläkin, tämä odottumattomat. Ja mähän olin siinä Esekin työryhmässä aikoinaan jopa, kun me tehtiin listaa, että mitkä niin olisi ensisijaisesti. Että yhdessä vaiheessahan se niin kuin tavallaan loppui tämä unohtumattomat sarja, mutta sitten meillä oli viime talvena kokous kumminkin ja siinä oli sitten kuitenkin parikymmentä tärkeätä joko henkilöön liittyvää tai muuta teemaa ja ne on varmaan tulossa nyt kumminkin vielä tähän sarjaan, vaikka se ei tahti ei ole niin yhtä tiuha enää, mitä se... Paljonko niitä on yhteensä ollut? Niitä on 140 kaikkea. Se, johon on otettava huomioon, että siinä on sitten ne 30, kun Alavi Virran tuotanto on koko täydellisenä olemassa. Aha, joo. Ja sehän ei olisi ollut mahdollista ilman tätä. Se on siis kaikki Virran 600 levytystä on siinä. Mutta on niitä vähän yli 100. Ja siellä on vissiin parikymmentä on ihan klassioille. Siellä on jotkut... Aino Akteen ensimmäiset levytykset ja tämmöiset on siellä ja myöskin jotain merkittävien kapellimestarien johtamia esityksiä on siellä ja sitten on kansanmusiikkia ja muuta, mutta niitä on yli 100 plus ne Virran 30 sitten vielä. Joo. Että ilman, se oli kyllä erinomaisia, että Esek niin kuin oli sitä mieltä, että kyllä heidän täytyy nyt tämä vanha päätös purkaa, että ei vanhoihin äänteihin anneta uudelle julkaisuun, koska muuten se olisi ollut semmoinen, että kustantajat olisi vain ne kaikkein varmimmat ottanut niitä CD:lle ja sitten olisi jotain mielenkiintoista jäänyt paljonkin siellä. Että tällä tavallahan esimerkiksi, että siellähän on muun muassa juuri Siltalan Helenankin yksi levy on tässä unohtumattomissa. Ja vaikka nyt olisi kenestä tahansa kysymys jostakin kupletti mestari Matti Jurvasta, jolla silläkin, kun siellä oli niin laaja tuotanto, on 3 levyä siellä nyt ja näin, niin kuitenkin saatu tämmöinen monipuolinen sarja aikaa tällä tavalla. Joo. Ja nyt sulla on tavallaan niin kuin uusi aluevaltaus on tämä tässä arkiston hallituksessakin. Niin joo, kyllä tämä on ihan, koska että kyllähän mä sillä tavalla olen tätä totta kai näihin arkistoihin juuri törmännyt, en tarkoita, että Kullervo Linnan, mutta muutenkin juuri kun olen nyt sen kanssa ollut tekemisissä, niin ja sehän on nyt hirveän hyvä asia, että on tämmöinen paikka, koska monta kertaa nekin on ollut ja on tietysti vieläkin niin vähän kunningolle. Ja tietysti siitähän mä olen vähän huolissani, että kun joku tämmöinen merkittävä ihminen on sitten kuollut, niin mitä on tapahtunut, niin niille vaikka olisi kuinka huolellisia nämä jälkeläiset, niin ei ne osaa arvostaa sillä lailla kaikkea sitä. Et monta kertaa hän arvostaa näitä, niin kun, jotka on suvun kannalta arvokkaita, mutta muita papereita siinä. Että kyllä näitä täytyy nyt sitten jotain
No, meillähän on varmaan tässä tuotannossa kokouksessa käsitellään sitä sitten, että miten menetellä. On mulla muutama tiedossa, mutta sitten on niin kuin suunnaton määrä tietysti semmoisia, joita mä en tiedä. Ja kun ajatellaan tällä iskelmän tanssimusiikin puolella, niin mä tiedän, että meillähän on suuri määrä yhdistyksiä, järjestöjä ja työväenyhdistyksiä ja urheiluseuroja ja jotka on pitänyt tansseja esimerkiksi, niin jopa näiden arkistot on tässä mielessä niin monta. Se on hyvin kirjavaa ja mä en tiedä, se on kauhea työ selvittää, mitä missäkin on, mutta mä tiedän, että se on saattanut olla ihan jonkun yhdistyksen, olen se sitten puheenjohtaja tai jonkun seurantalon vahtimestari, joka on ollut aktiivinen ja pannut talteen ja tämmöistä näin. Mutta siis tämä on niin, että se pitäisi haravoida jollain lailla, mutta että meillä on varmaan tämän alan historiaa niin paljon semmoistakin, että voi vain arvata, että sitä on valokuvia myöten, julisteita ja kaikkea tämmöistä näin. Mutta täytyy joku suunnitelma tehdä tässä näin sitten, että saataisiin niin kuin haravoituu koko Suomi läpi. Niin kyllä, ja tieto tästä näin, koska ja monta kertaa ne voi olla, että jos on joku sukupolvi vaihtunut, niin jossakin saattaa olla vuosikymmenien takasta jossain laatikossa, ja ne, se on sikäli vaan, että nykyiset ihmiset siellä, niin ne eivät ehkä osaa arvostaa ollenkaan, että siellä on valitettavasti vaan niin vaarassa mennä kaatopaikallekin jotain tämmöistä ja joku seurantalo korjataan ja muuta ja sitten ajatellaan kaikki vanhoja kellastuneita papereita tuolla. Mitäs näillä? Niin, mutta tästä täytyisi nyt jotenkin sitten se, että miten ne saataisiin sieltä kaikki tämmöiset. Ei niitä voi lähteä kiertämään, että täytyisi tuota jonkinnäköinen kirje. Tosin täytyy sanoa, että meillähän on kyllä, ja sinnekään ei ole nyt oltu yhteydessä, mutta meillähän on tämmöinen kuin Suomen huvijärjestäjien keskusliitto, johon kuuluu yli 200 seuraa, joilla on huvipaikkoja. Tosin niistä monet on kyllä nyt suljettu, että ei niitä ole niin paljon niitä vakituisia tanssipaikkoja, mutta että kuitenkin niin sen kautta nyt varmaan saisi jonkun peräänkuulutuksen. Että älkää heittäkö vanhoja kamoja pois. Aivan, koska niitä on siellä kyllä. Mutta että kyllähän tällä alalla on varmaan ehkä enemmänkin niin kuin volyymiltään vielä tätä tavaraa kuin pelkästään jatsiin liittyen, koska tämä nyt on ollut niin kuin laajempaa. Kyllä joo, ja yleisömäärätkin ovat olleet paljon suurempia. Niin, mutta että toivottavasti mahdollisimman moni päätyy tänne. Ja ainakin ensimmäisenä, että saadaan tieto ja kartoitus tämmöisestä. Että mistä on mahdollisesti saatavissa. Niin, kyllä. Mutta sen vähän, mitä minäkin nyt olen joskus jossakin muun asian yhteydessä niin kysynyt jotain jostakin, niin tiedän, että on, että muun muassa juuri näillä yhdistyksillä, plus meillähän on sitten tietysti muutamia vielä vähän iäkkäämpiäkin elossa olevia tämmöisiä, jotka ovat olleet managereita ja siis järjestäneet kiertueita ja tansseja ja niin kuin nykyäänhän ne on ohjelmatoimiston nimellä ja ne on isompaa bisnestä, mutta siis tuolla 50-luvulla, jotka esimerkiksi järjesti tansseja ja myivät niitä tuonne, niin he, että vielä nämä oma arkisto, ei se ole vaan siellä, missä on järjestetty, vaan myöskin tämmöisistä varmaan löytyy sitten yhtä ja toista. Se on sitten eri juttu, että miten, mutta kyllä mä uskon, että useimmat on varmaan hyvin ainakin nyt yhteistyöhenkisiä sitten siinä, että en mä usko siinä, mutta se täytyisi nyt joku suunnitella, mutta eiköhän semmoinen sitten tässä synny. Joo, eli sulla on kaiken näköisiä monenlaisia rautoja tulessa. Että on, niin pitää ollakin. Kyllä mä viihdyn paremmin näin sitten todellakin. Että kuitenkin sitten, kun on tutustunut sitten ihmisiin,
ihmisiä, eikä ne nyt ole jäänyt pelkään tuttavuuden, että kyllä mä sanoisin, että on, että voi käyttää sanaa ystäväkin hyvin monesta tänään ihmisistä, jotka itse on tuota, muusikoita tai laulajia ja tuota, yleensä alan ammattilaisia, että mä tosiaan en sitten ole, mutta tuota, ehkä siinä on juuri se, että kukaan ei sitten koe myöskään niin kuin kilpailijaksi, kun ei itse ole niin. Että, ja kyllä mä kuitenkin sitten on sillä tavalla halunnut tämän alan puolesta omalla tavallani toimia. Ja tota, että kyllä tämä on ihan semmoinen tuota, kuitenkin niin paitsi kiinnostava ala, niin sellainen, jossa on paljon hyvääkin saatu aikaan tietysti. Sanotaan, kyllähän tämä tämmöinen niin sanottu kaupallisuus ja kilpailu, että en mä nyt ollenkaan taas toisaalta haluan niin kuin sitä, että kaikki on jotain kuolematonta ja suurta, mitä syntyy tässä näin, mutta kyllä mun nyt kiinnostaa ihan tämä päiväkin edelleen. En mä nyt välttämättä vapaa-aikana niin kuuntele kaikkea sitä kevyttä musiikkia, mitä meillä tällä hetkellä syntyy, ja sitä tulee niin paljon, että ei ole sitä mahdollisuuttakaan kuulla. Enkä mä nyt välttämättä, kyllä mä sen myönnän, että ei kaikki ole tuota, nyt niin kuin hirveän laadukasta sillä lailla, että kun sanotaan, että laulajallekin pitää tuota, kun tehdään CD-levy, niin siellä on 12 tai 14 kappaletta tai 16kin, niin ja hyvä on, että suomalaisilla säveltäjillä ja laulutekijöillä on töitä, mutta tuota, kun sinne pitää saada näitä kappaleita, niin sehän on selvää, että ei ne kaikki nyt niin kuin ole sellaisia, jotka jää elämään sieltä. Ja siellä on valitettavasti vähän tämmöistä pataakin, mutta kyllä taas parhaimmillaan, niin kyllä meillä on ihan hyviä. Mutta ne hyvätkin joutuu sitten joskus tekemään tuota, semmoistakin, joka ei jää elämään, mutta ei tämä ole mikään uusi ilmiö. Kyllä sitä joku Topi Kärki ja Helismaa, niin ei heidänkään tuotannostaan kaikki ole jäänyt elämään aikoinaankaan. Ja siellä on sitten aika ja ihmisethän sen sitten päättää kuitenkin lopulta. Mutta se, että kyllä meillä hyvääkin syntyy koko ajan ja tulee olemaan jatkossakin. Joo, ja kun paljon tehdään, niin joukkoon mahtuu niin, kaiken näköistä. Niin, siinähän se on. Mutta tuota, joskus kyllä tulee vähän mieleen, tänä keväänä varmaan on jälleen, viime keväänä saavutettiin entinen ennätys, tänä keväänä jälleen enemmän uusia levyjä kuin koskaan aiemmin. Ja niitä tulee niin hirveästi, että kun mullekin, osahan mulla tulee kyllä kotiin niistä ihan sitten, mutta kun mulla on tietysti semmoinen lokero tuolla radiossakin, niin sitä saa suurin piirtein kilotavarana kantaa sieltä viikoittain pois. Sitä tulee niin paljon, koska meillä on nykyään, kun on niin paljon halvemmaksi muuttunut tämmöisten omakustainen levyjen tekeminen. Jaa. Niin jokainen semmoinenkin, joka nyt ei ole sitten päässyt minkään iso levyyhtiön kirjoihin, niin, ja tähänhän on selityksen tietysti, että kun meillä on paikallisradiot, joiden musiikin tarve on ihan suunnaton, niin tuota, monet tuota, tanssiorkesterit ja solistit, tämmöiset maakunnalliset taikka, jotka nyt ei kuitenkaan ole hirveän tunnettuja, niin ne katsoo, että tota, se vauhdittaa kuitenkin heidän jopa keikkoja ja tätä, että ne mieluummin satsaavat sitten jonkun 10 000 levyyn ja ne saavat sen, ja kun ne lähet Yleisradiossakin, se on sitten vähän tuota korkeampi se kynnys, mutta näillä paikallisradioilla, niin kuin siellä monet niistä nykyään pyörii 24 tuntia vuorokaudessa, niin siellä on niin hurja se musiikin tarve, niin kyllä se siellä soi ja ne katsoo. Niin se, että valitettavasti tässä tavarassa nyt on sitten kyllä vähän semmoistakin, että ei nyt välttämättä kaikkia olisi tarvinnut julkaista, mutta antaa nyt kaikkien kukkien kukkia, että en mä siihen nyt ota kantaa sen enempää. Joo. Okei. Nyt mulla ei tässä tuu mieleen enää, miten kysymyksiin sä oot kertonut hirveän paljon ja
ollut ihan mielenkiintoista kuunnella ja rupatilla. Ja... Niin, no joo. Ja tuota, tännehän sitä tullaan, onko se torstaina, joo. Torstaina on taas. Niin, kyllä. No niin, kiitoksia oikein paljon.